Me todella olemme täällä iloisia säällä kuin säällä. Saamme tänään kertoa sinulle Jeesuksesta, Jumalan pojasta. Eli lihaa säästämättä ja laadusta tinkimättä teille ystävät tätä ilosanomaa me tahdomme julistaa. Ja näin se on ystävät, että ei tänä päivänä saa oikein mitään julistaa, jos puhutaan hengellisistä asioista. Kaikki pitäisi olla niin kaunista. Pitäisi puhua vain linnun lauluista ja kaiken näköisistä löperryksistä, mutta Jumala haluaa kuitenkin, ystävä, sinulle kertoa, että synnin palkka on kuolema. Jumala haluaa sinulle kertoa sen tosiasian, että ihminen joutuu tuomittavaksi. Siinä oli aivan oikea lausunto. Tämä ihminen sanoi aivan oikein, että jokainen ihminen tekee syntiä. Raamattu todella sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet, ovat Jumalan kirkkautta vailla. Ja tämän takia me ollaan, ystävät, täällä tänään kertomassa, että koska kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla, niin sitten Raamattu jatkaa, että mutta saavat lahjaksi pelastuksen Jumalan armosta. Jumalan armo on se asia, joka meitäkin liikuttaa. Me emme täällä ole sen takia, että me haluaisimme loistaa, siihenhän me emme pysty. Me olemme niin epäonnistuneita ihmisiä, mutta me haluamme kertoa teille, että ystävät, on olemassa Jumala, joka armahtaa ihmistä. Ja monet ovat sitten sanoneet, että no mikä se on se oikea usko, että onko teillä se oikea usko, niin minä kerron, että ei, me olemme tosi epäonnistuneita. Me voimme vain kertoa Raamatun uskon ja se on roomalaiskirjeessä ja sanotaan näin. Jos sinä uskot koko sydämestäsi, että Jeesus Kristus on Jumalan poika ja että Jumala on hänestä kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Tällaisella evästyksellä me tulemme kertomaan sinulle, ystävä, että jos ajattelet, että minkä on se oikea usko, niin oikea usko on Jeesuksen usko. Raamatussa kerrotaan roomalaiskirjeessä, että Jumala vanhurskauttaa sen, jolla on Jeesuksen usko. No Jeesuksen usko on sellainen usko, joka annetaan lahjana, ja kun sen olet kerran saanut, niin se ei sitten sinusta kyllä väisty, jos hitusenkin pidät aina Jumalassa toivosi. Jumala antaa oman rauhansa sinulle. Raamattu kertoo, että Jeesus sanoo, että rauhani sen minä annan teille, en minä anna niin kuin tämä maailma antaa. Tämä maailma ei anna minkään näköistä rauhaa. Tämä maailma antaa vain sotaa, nälkää, kaiken näköistä murhaa, varkautta, ahneutta. Tämä maailma antaa vain sitä, mikä tuhoaa ihmisen. Ja tämä maailma ei johdata, ystävä, sinua pelastuksen tielle, vaan tämä maailma vie sinut kaikkineen katolilaisuuden uskontoineen, kaikkineen porttokirkko-oppeineen vain syvemmälle harhaan. Ei ole Raamatussa sellaisia oppeja kuin on nykyään meillä tuo katekismus tai katolisen kirkon sakramentit, ne ovat aivan pimeydestä, niitä ei kyllä löydy Raamatusta. Eli minäkin olen aina sanonut, että jos sinä olet eronnut kirkosta, niin onneksi olkoon, nyt voit aivan oikeasti antaa elämäsi Jeesukselle. Anna itsesi oikeasti Jumalan pojalle, anna itsesi tuohon pelastuksen arkkiin, tule Jeesuksen luokse. Jumala odottaa sinua, hän antaa sinulle uuden elämän ja hän vapauttaa sinut kaikesta, mikä on sinua sitonut. Me tiedämme paljon esimerkkejä, joissa ihmiset ovat saaneet uuden elämän. No niin, ääni tulee tästä laitteesta, se on vähän tuommoinen pieni. Mutta ystävät, todella on näin, että näin elämä antaa merkkejä. Täällä elämän merkkejä, mutta ystävät, kannattaa lähteä tuolle parannuksen tielle. Kyllä me huudamme teille, se on nyt tämän ajan kyllä, ei me kerromme Jeesuksesta. Raamattu kertoo, että enemmän tulee totella Jumalaa kuin tuota lihasäkkiä. Me siis tottelemme enemmän Jumalaa, mutta emme ole täällä teitä sillä tavalla nyt häiritsemässä. Toivomme, että pienen hetken kestätte tätä evankeliumin julistamista. Me siis olemme kertomassa sinulle, että Jeesus on tie, totuus ja elämä.
ja kukaan ei tule Isän tykö muutoin kuin Pojan kautta. Me haluamme kertoa sinulle, ystävä, että evankeliumi on yksinkertainen asia. Se ei tarvitse uskonnollisia tekoja, ei tarvitse mennä tuon paavin varpaita suutelemaan, ei tarvitse tehdä jotakin ihmeellisiä hokkuspokkusjuttuja, ei tarvitse luottaa tuohon lapsikasteeseen, mikä sekin on harhaa, eihän semmoistakaan ole Raamatussa, vaan me haluamme kertoa, ystävä, sinulle, että pelastus tulee uskon kautta. Ja pelastus tulee sillä tavalla, kuin Johanneksen evankeliumissa sanotaan, kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapsiksi niille, jotka uskovat hänen nimeensä. Eikö ole yksinkertainen tuo pelastuksen askel, jos sanotaan tällä tavalla? Sinun tulee vain, ystävä, uskossa vastaanottaa Jumalan poika ja tehdä parannus ja hyljätä synnit. Ja kun sinä olet saanut Jumalan pojan sydämeesi, sinä olet saanut voiman vastustaa tuota syntiä ja silloin sinä saat kilvoitella. Ja se on tuo meidän voimamme, jolla me menemme tätä tietä eteenpäin. Ei meillä ole omaa voimaa, me olemme hyvin heikkoja, mutta juuri tuo Jumalan voima haluaa tänä päivänä sinua pysäyttää ja Jeesus ennen kaikkea. Apostolien teossa sanotaan, että ei ole muuta nimeä ihmisille annettu, joissa hän pitäisi pelastuman kuin Jeesuksen Kristuksen nimi. Ja tästä nimestä meille tulee Anne kertomaan lisää ja olemme todella iloisia, vaikka ilma on tällainen, niin olemme päässeet sinun luoksesi, koska sinähän et tule meidän luoksemme. Joo, hyvä ystävä, joka kuljet ohitte. Mä kanssa omalta kohdaltani kerron, että mä sain 3 vuotta sitten ottaa vastaan tämän suuren lahjan Jeesuksen Kristuksen ja hänen Jumalan rakkauden minuakin kohtaan, niin kuin hänellä on myös sinuakin kohtaan hyvä tahto, ja hän haluaa pelastaa myös sinut, niin kuin hän on minullekin antanut uskon lahjana taivaasta. Jeesus Kristus on todella meidän elämämme ja hän on meidän iankaikkinen elämämme. Jumala on niin paljon rakastanut maailmaa ja sinuakin, että hän antoi ainoan